Mä olen kaikilla vaan tuhoa, kuolemaa, tuskaa, pimeyttä. Se lähti varmaan, tiiäksä, silloin aikanaan, kun mä ensin kuuntelin Kissia, Waspia, tämmösiä heavy-bändejä. Sen jälkeen mä aloin kuuntelemaan Slayeria ja vanhaa testamenttia. Ja Dark Angel, tämmösiä vanhoja bändejä. Ja sitten mä tutustuin yhteen kaveriin. Sitten mä aloin kuuntelemaan silloin Butthurt'yä, tiedätkö, Celtic Frost, niin se oli vaan, että vittu fuck ass, saatana sen jälkeen. Sitten lähti. Että tässä on mun juttu. No omalta osalta niin black metal varmaan konkretisoitu tuossa Venomin black metal-levyn myötä, yllätys. Vaasasta kun on kotoisin, niin tuli Uumaasta haettu kaikki levyt silloin aikanaan. Ja Ruotsin puolta sattui hyllystä silmiin sitten tällainen komia levyn kanssa, missä oli pentagrammi, vuohta ja muuta. Ja kovasti mietti, että mitähän tää We Drink the Vomit of the Priest ja muu meinaa siinä. Että kun ihan kumminkaan 11-vuotiaana ollut se englannin sanasto niin hyvin hallussa siinä vaiheessa. Oli niin jyrkän oloinen levy, että piti kumminkin ottaa mukaan. Tämä oli joku Venomin videotanne jostain kaapelikanavilta silloin tulla, että ei ollut ihan vieras bändi, mutta se oli se ensimmäinen varsinainen esittely tähän aiheeseen, että sen jälkeen sitten tuli kaivettu syvemmälle Butthurtin ja King Diamondin, Merciful Fate ja muiden myötä, mutta Venom on oikeastaan se ensimmäinen. Joo, ihan pienestä iästä lähtien, kun on alkanut ymmärtää uskon asioita, tai tarkemmin sanottuna, kun niitä on mulle tyrkytetty kovasti kristillisessä kodissa, niin saatana on ollut aina kiehtova hahmo, vaikkei sitä niin kuin silloin ymmärtänyt muuta kuin semmoisena niin kuin satuna tai koko kristillistä tarinaa, mutta aina tämmöinen kristillisissä tarinoissa saatana, demoninen riivaus, kaikki tämmöiset oli hirveän kiehtovia. Pienenä kaikki tämmöiset kauhutarinat, no vieläkin tietysti kaikki kauhuelokuvat, kauhutarinat, yliluonnollinen, kaikki tämmöinen on ollut kiehtovaa. Black metalliin törmäsin ehkä niin kuin Merciful Fatein ja Venomin kautta alun perin. Pitkälle sama Venomista Butthurtyn, Blasphemyyn Beherittiin, Samaeliin, niin poispäin, että Norjan hommat tuli myöhemmin. Että itse se Venom oli sillä lailla, että tavallaan en tiedostanut edes asioiden tuollaista, että on toinen puoli. Sitten tiedosti se ja se oli heti, että tämä on se mun juttu. Ja jotenkin tykkäsin niistä 80-90-luvun vaihteen jutuista siinä mielessä, että se ei ollut musiikki, mikä määritteli, vaan aate tuon asian. Nykyään se tuntuu, että se on muuttunut, että se on mukamassa tietynlainen genre, vaikka se on nimenomaan se aate, mikä määrittelee. Eka bändi oli Genital Masticator-niminen Gore-grindi-bändi, 90 vuonna perustettu, joka loppui siinä vaiheessa, kun liityin PDC:en. Että yritin niille tehdä myös vähän ton tyylisiä sanoja, mutta ei kelvannut, kun ai rippi-isosia. Ja sitten se vähän jäi siitä syystä. Et itellä se ensimmäinen oma bändi oli Cartilage, death metallia. Ja siinähän pyörittiin 90-luvun alussa ja aloitettiin tosiaan death metal-bändinä, mutta sekin kääntyi sitten jossain vaiheessa vähän niin kuin blackmäisen meininki, että meillä rupesi olemaan korpseja lavalla ja verta niskassa ja muuta lavashowssa ja logonkin ilmestyi ristiväärinpäin ja sanotukset rupesi keikkua enemmän siellä alamaailmassa ja saatanallisissa topikeissakin jopa, että bändi hajosi sitten oman mahdottomuutensa siihen perään heti perusti Wingsin, joka kanssa alkaisi aika puhtaana black metallin ideologian kanssa flirttailevana bändinä, tai edes flirttailevana vaan suoraan itse asiassa. Ja oikeastaan Wingsin päälle perustettiin Enochian Crescent sit, kun tavattiin Wrathin kanssa. Voin sanoa, että ihan alkuajoista niin Beherit oli vakava projekti. Treenattiin tyyliin se 5 kertaa viikossa, et silloin oli innostus kova.
kuitenkin sitä aikaa, että black metal oli terminäkin on tavallaan niin uusi, että ei esimerkiksi lehdistä tai tämmöiset, että ei niille sanon black metal mitään. Se oli enemmän death metal, brutal death metal ja siitä kautta sitten myöhemmin ei me pistetty tarkkaa rajaa, että onko Beherit death metal bändi vai black metal bändi, vaan me tehtiin vaan tavallaan metallia. Kuunneltiin paskaa musaa ja tehtiin itse parempaa. Sanoit, että 90-luvulla oli kuitenkin sen verran pienet piirit, että yleensä ihan keikkoja oli paljon harvemmin verrattuna niin nykypäivään. Ja oli tavallaan monen tyylilaji, että saatte, että ensimmäinen bändi soitti ihan perusrokkikeikkaa, sitten oli jotain speed thrashia siihen väliin, ja sitten saattoi, että vikabändi oli sitten, että Beheritti tai Impale Nazarene, ei siihen aikaan ollut mitenkään niin tarkko, että olisi pelkästään black metal-bändejä ollut keikkatapahtumissa. Se vuosi, kun täytti 18, niin tyyli joka viikonloppu oli jossakin nuoriskalla, jossain päin Suomeen keikalla. Plus ei noissa usein ollut soundcheckia, plus ei ollut yleensä juomisia, että oli kiljua, sai usein palkkioksi, missä oli tämän verran hiivaa pohjalla. Ja pari porttikieltoa taisi tulla myös. Aivan. Kyllä ne alkupään keikat oli aika eksoottisia, että silloin ei hirveästi valittu, että mentiin sinne mihin kutsuttiin, että nuorisotalot, koulujumppasalit, uimahalli, jotain eteistiloja tai jotain ihan missä vaan. Me oltiin katsomassa Impale Nazarenen keikka 92 Guns N' Rockissa. Mä juttelin Luttisen kanssa silloin aikanaan, Mikan kanssa. Niin sanoin, että vittu, alkaako soittaa black metalia, vittu. Se oli mulle joku semmonen niinku oikeesti. Tässä on mun juttu, kun Impale Nazarene heitti sen keikan silloin. Niin vaikka mä olin kuullut Celtic Frostia ja Bathoryä, niin sitten perustettiin bändi nimeltä Azazel vuonna 1992. Mä oon ollut aina tosi musikaalinen ja mulla on ollut tarve ilmaista itteeni ja siinä joskus teiniä puolessa välissä alkoi tuntua, että pystyy ilmaisemaan itteensä metallin kautta parhaiten ja siihen sitten yhdistettynä ne kiinnostuksen kohteet, mitkä oli kaikkein kiellettyä ja synkkää kohtaan, niin luonnollisesti vei sitten black metalliin, mikä oli kuitenkin sinä hetkenä ja ehkä vieläkin se äärimmäisin ilmaisukeino. Mitään muuta juuri kuunneltukaan kuin black metallia, mitä oli silloin niin kuin pinnalla itselleen, että oli just löydetty erinäisiä black metal bändiä, jotain Impale Nazarenin ekaa levyä ja Beheritin Drawing Down the Moon ja sitten niitä uusia norjalaisia, mitkä nyt silloin oli uusia kaikille nykyään klassikoita, mutta niin silloin ei oikeastaan mitään muuta edes harkittukaan, käytiin vaan tekemään sitä samaa black metallia, mitä eniten kiinnosti just silloin kuunnella. Ja ei siinä alkuunsa ollut mikään suuri ideologinen lataus mukana, koska ei ollut vastako pääsemässä siihen juttuun mukaan. Siitä se sitten on kehittynyt eteenpäin ja käytännössä suoraan vaan hommattiin soittimet ja opeteltiin soittamaan sitä mukaan, kun pistettiin bändien kasaan. No luonnollisesti, koska Lappeenranta on sen kokoinen paikka kun se on, niin
täällä kaikki, jotka oli samoista asioista kiinnostuneita, niin tunsi toisensa. Ja sitten kun vuonna 1996 tehtiin Shattergatin Crushing the Thrones of Light demo, niin sen jälkeen Hornas Shatterhawk kuuli sitä ja tykkäsi äänestä ja kysyi, että haluaisinko liittyä bändiin. Ennen Beherittiä mä olin aika aktiivinen jo sitten tuossa tape trading skeneessä, että kassuja vaiheltiin ja levyjä just ulkomaille pääasiassahan se tapahtui. Et parempina aikoina se oli varmaan joku 20 pakettia päivässä, mitä tuli postiin. No silloin oli vapaata aikaa, että kyllä sitä tyyli varmaan joku 10 tuntia päivässä tuli pelkästään kopattu kassui. Demonauhoja, livenauhoja, treeninauhoja. Ja tavallaan sitä kautta sitten Beheritti sai aika laajasti sitten nimeäkin ja tietoisuutta sitten tavallaan skenen undergroundissa. Ja tavallaan sitten flyerit liikkui niiden kassujen mukana ja sitä kautta tuli sitten toi fanzinet ja tämmöiset fanilehdet ja varmaan 200 haastattelua tuli tehty pari ekan vuoden aikana, aika paljon. Silloin se oli tosi aktiivista, että silloin joutui tekemään töitä vähän se eteen, miten se informaatio liikkuu. Et nykyään se meininki just sitä, että nauhoitetaan jotain ja heti ensimmäisenä on lähettymässä joku julkaisemaan sitä. Silloin se oli vaan just sitä, että tehdään demoa ja itse kopsaillaan kassut ja kannet ja lähetellään kelle lähetellään, jos jaksetaan tehdä mitään asiaa eteen. Silloin oli pahimmillaan niin silleen just se 90-luvun alkupuolella 250 tape-treinaa mukaan. Ei tätä voi verrata siihen hommaan. Se oli hirveän kiehtovaa kaikki se black metal ja kaikki mitä siihen liittyi. Se oli 90-luvun alkua justiin ja oli nämä kirkonpoltot ja sitten tuli dokumenttia TV:ssä ja mä otin ne kaikki innoissani nauhalle, vaikkei se musiikki silleen siinä vaiheessa vielä kolahtanut silleen, mutta kaveri tykkäsi kovasti ja sitä kautta niin kun olin hirveän kiinnostunut siitä. Ei mennyt siitä hyvin lyhyen ajan päästä, rupesin pääsemään sisälle siihen musiikkiin ja siitä niin kun polku on jatkunut vaan entistä pimeämpänä. Koko bändi hajosi silloin aikana 95-94 ja alkoi soittaa punkkia, ne muut idiootit Asselissa silloin. Mikä soitti näitä satanaa siellä, niin alkoi soittaa jotain fucking punkkia. Mitä vittu mä vihaa punkkia! Niin mä en voi saatana semmoista ymmärtää oikeesti, että mitä tommoista vitun pelleilyä. Et voidaan sanoa, että 90-luvun alussa levyjen soundi oli se, mikä nyt sattui vaan tulemaan ja niistä tuli hyviä sen takia, että olosuhteet oli ne. Sitten kun olosuhteet parani, levyt kävi tulemaan aika kehnoiksi isolta osalta, mutta sitten jossain vaiheessa oli sellainen tietoinen valinta monella bändillä, että soundi ja musiikki kuvastaa sitä näkemystä, mikä siinä on, niin sen on oltava karkea, tietoisesti karkea ja primitiivinen ja raju, että se pystyy kuvastamaan paremmalla tavalla, mitä tuommoinen ehkä kaupalliseksi mielletty hienompi rock-soundi, mitä sitten moni bändi oli ajamassa. Rupesi vituuttamaan kaikki jätkät, kun ne osannut tehdä hyvin riffejä, niin rupesi itse soittaa kitaraa, vaikka en ole yhtään soittaa. Niin ihan sen takia, että en löytänyt semmosia ihmisiä, kenen kanssa pystyisi tekemään black metallia. Niin sitten pisti Goldmooni pystyy ihan niinku rupesi itsekseen tekemään. Satanic Warmasterin ehkä kantavin idea oli alussa se, että halusi uudelleen määrittää sen, miten vakava black metal voi oikeasti olla ideologisella tasolla ja miten niinku kenenkään ei tarvitse tyytyä siihen, että black metal on vaan sitä, mitä jotkut isot levyyhtiöt, jotka siihen aikaan alkoi tarraamaan bändeihin ja kaupallisti väärällä tavalla sitä ilmaisun muotoa, niin se oli ehkä yksi niitä suurempia kulmakiviä, että sai uudelleen lanseerattua sen tietyn ideologisen kontekstin siihen silleen, ettei black metal vesittyisi.
luovuus ja henkilökohtainen ideologia, millä ei ole sinänsä väliä, että mikä on yleisömäärä tai mikä on levyjen leviikki. Ja siinä ehkä sitten omalla kohdalla voi sanoa, että ehkä nuorempana oli vielä se, että sitä piti jossain määrin alleviivata, että nimenomaan oltiin epäkaupallisia, nimenomaan tämmöistä henkilökohtaista ja pienmuotoista. Mutta sanotaan, että siinä vaiheessa oikeastaan, kun on jo suhteellisen isoja distroja, suhteellisen isoja lafkoja, niin ei voida puhua sinänsä ihan aidosta undergroundista siinä mielessä, että sen tietäisi oikeasti vaan pienen piirin jätket ja tytöt. Mutta se, että sä oot tuolla valtavirran rajamailla ja tuot sanomaan julki, se tarkoittaa, että sulla on niitä nuoria, uusia käännynnäisiä tähän, joka pystyisi niinku kyseenalaistamaan sen totuuden, mitä niinku valtiovalta ja yleinen tää normisto sulle pumppaa. Niin sen tähden mun mielestä melkeinpä velvollisuus olla tuolla ulkona ja tuoda julkista sanomaa. Et ehkä en sano, että mikään niinku porttiteoria tai kynnysteoria, vaan siellä voi olla mun mielestä housata tavarakin suoraan niinku ihmisten naama edessä. Että se on kivisempi tie kuin se, että pysyisit undergroundissa. Mun mielestä se on suhteellisen helppo oikeastaan olla tavallaan haastamatta koskaan. Että jos sä oot suljetussa piirissä, kaikki tuntee sut ja teet uuden julkaisun toisessa perään, niin jee, hyvä meininki. Kukaan koskaan ei edes kyseenalaista eikä joudu haastetuksi millään tavalla. Mutta sitten kun sä meet sinne, niin sut haastaan paitsi omien joukosta, myös niin kun sieltä valtavirrasta. Niin sitten joutuu asettaa itsensä tämän ristituleen ja aina kovimmassa paineessa hioutuu parhaimmat timantit. Että siinä mielessä niin itsellä on usko siihen, että kansi käydä heittäisi kaikki peliin niin sanokseni. Harhaluulo, että pitäisi tehdä kompromisseja sitten taas sen takia, että voisi saada suurempaa niin kuin näkyvyyttä tai vaikutusta ihmisiin, niin se on täysin niin kuin valheellista, koska monet bändit on jo todistanut nyt sen, että ei tarvita kymmeniäkään tuhansien levyjen myyntiin sitä, että sinun tarvitsisi tehdä yhtään kompromissia tai yhtään kirtaa pyytää anteeksi keneltäkään, mitä sä sanot, vaan että kun sä tarpeeksi kauan painat, niin ei se vaadi sitä, että sun pitää antaa periksi, vaan kyllä se muu maailma antaa periksi ennemmin. Synkkä energia, mystisyys, vaarallisuus ja lähinnä se energia. Saatanallisuus on se peruslähtökohta, mistä liikutaan. Vapautta, oman polun kulkemista. Saatana on saatana, se on niinku ultimaalinen paha. Se on tietysti aina se ylimmäinen. Okkultismin allehan voi laittaa hirveän monenlaisia maailmankuvia, missä on monenlaista etiikkaa ja monenlaista filosofiaa ja näin. Ja mun kirjoissa okkultismi on usein niin kuin satanismin kautta käsiteltyä sen takia, että mun mielestä semmoisen on ollut kova tarve. Asiat, jotka menee liian kauas siitä saatanallisesta lähtökohdasta, ja silloin kun se unohdetaan kokonaan ja keskitytään johonkin ihan muuhun, niin silloin mun mielestä puhutaan sitten jostain muusta metallista kuin black metallista, joka niin kuin black metal on määritelmä sitä, että se on saatanallista metallia. Mä oon ollut hirveän kiinnostunut okkultismista ja kuoleman tarkoituksesta ja tämmöisestä pimeämmästä puolesta. Sitä kautta on lähtenyt tavallaan etsimään niitä vastauksia siihen yleensäkin elollisen olemassaoloon ja tarkoitukseen. Ja parhaimmat vastaukset sitten tuli tuolta buddhalaisuudesta ja Tiibetin buddhalaisuudesta ja sieltä Tiibetin kuolleiden kirjan kautta löytyi uusi näkökulma tavallaan tarkastella sit tiettyjä tapahtumia, mitä elämässä tulee vastaan. Jos sitäkin miettii, että mitä black metal on, niin monille ihmisille se on ihan siis niin erilaisia asioita, että toisille se saattaa olla justiinsa pelkästään tätä goat metal-osastoa. Ja toisille se saattaa olla justiinsa lähempänä jotain tämmöistä luontomystiikkaa ja kaikkea siihen liitoksissa olevaa. Että kyllä mä näkisin sen
näkisin tosiaan mieluummin rikkautena tämän, että siinä tosiaan siinä samassa kentässä pystyy operoimaan justiinsa nämä tällaiset yhtyeet, jotka nojaa pidemmän päälle vaikka siihen oman kansan historiaa ja kaikkeen siihen liittyvää. Ja sitten tosiaan nämä, jotka pohjaa tosiaan sitten enempi tähän ehkä perinteisiin black metal teemoihin. Mä en ole ikinä ollut sitä niin sanotusti Venom-koulukuntaa, että pelkästään metallia ja sitä, että käytetään saatanaa vaan metaforana jollekin tämmöiselle niinku rock'n'roll-jumalalle. Et mulla se on aina ollut, mä pyrin saamaan jotain muuta irti siitä kuin pelkästään sen nyrkin puimisen ja tukan heiluttamisen. Kyllä musta tuntuu, että black metalin kohdalla varmasti on olemassa hirvittävän paljon ihmisiä, jotka on tosi vakavissaan. Sen,
yhteenvedon ehkä siitä, mitä se niin kuin on, niin kyllä se suomalaista kansallisromanttista mytologiaa, suomalaiseen mytologiaan pohjautuvaa musiikkia. Nuo juutalaiset, nehän yrittää hallita koko maailmaa kaikkien yhtiöiden kautta ja muslimit sitten yrittää räjäytellä vittu koko maapalloa. Et ne on vähän konkreettisempia uhkia nykyään kuin kristiusko. No, totta kai siis aina on paikkansa sillekin taistelulle sitä vastaan. Ja no, kirkko on omalla osallaan esimerkiksi edesauttaa justiinsa monikulttuurisuutta ja muita arvoja, jotka ei niinku ole hyviä. Että kyllä siinä sitä pahaa on edelleen siinä kristinuskossa, mutta siltikin mä näkisin asian niin, että mieluummin mä rintamalla olisin kristityn suomalaisen rinnalla taistelemassa muslimeita vastaan, kun päinvastoin esimerkiksi. Tähän asti on ollut lähinnä antikristillinen asenne, nyt on antiuskonnollinen juutalaisia ja vittu islamisteja varsinkin. Islamin uskonto, se on ihan perseestä. Siis se on ihan jumalauta, nehän tappelee keskenään sillä koko ajan. Ihan perkele, vitu ählämit, saatana. Tappakoon toisensa. Se ei mua kiinnosta vittu pätkääkään. Saatana, vittu nussikoo saatana äitiänsä ja mummoa vittu. Kyllähän se on jännä silleen, kun lasten kanssa kauppaan meet ja ensimmäisenä näkee Aamulehden etusivuutisena, että arjalaishenkiset tahot järjestävät Tampereelle kyseenalaisia ryhmiä esiintymään, niin kyllähän se tavallaan niin kuin ihan hyvältä tuntuu sellaistakin lukea välillä lehdestä. Joo, kyllähän siinä sanotaan näin, että ne ongelmat oli oikeasti loppujen lopuksi tosi pieniä, että ei semmoista, esimerkiksi jos mietitään tätä Antifa-pelleporukkaa, niin eihän siellä kukaan tee mitään. Siis nehän on porukkaa, joka istuu tietokoneella ja uhoaa siitä, että se, että lähetellään jotain uhkailusähköposteja vaikka kyseiseen baariin, missä tapahtuma oli ja netissä vouhotetaan, että lähdetään porukalla sinne vetämään turpaan tyyppejä ja sitten mitään ei tapahdu kuitenkaan. Siis kaikki kulminoitu niihin muutamaan sähköpostiin ja sitten tähän, että estetään se tapahtuma sillä, että uhkaillaan. Siellä on jotkut sanotukset jotain niinku saatana palvontaa ja sitten luonnonpalvontaa tällä, mutta nämä mitkä näihin kansallissosialismiin tai tällaisen liitetään, niin ei näe ne mitenkään poliittisen sanotuksen missä, ne on vaan ihan niinku arkipäivästä kirjoitettu, mikä niinku on vittu väärin täällä näin. Ja sitten semmosia asioita, mitä sanoo suoraan, niin sitten on jotkut saatana hipit vittu vinkumassa, että ei tälleen vittu saa sanoa, että vittu jos tämmönen bändi tulee tänne ja tänne soittamaan, niin poltetaanko meistä. Ei semmoinen hysteria hämmästytä mut oikeastaan millään tavalla, että ihmiset ei pysty käsittämään sitä ja
Se on oikeastaan se yksi harvoista asioista, millä niin pahuus todellakin näyttää kasvonsa vielä ihmisille ja mitä ihmiset pelkää ja mitä niin kavahtaa. Minkä takia sellaisista ei pitäisi koskaan sellaisista symboleista koskaan luopua black metalissa, vaan niihin pitäisi tarttua just voimakkaammin, koska se on mitä ihmiset pelkää. Ja se alleviiva ja uudelleen herättää henkiin se, mikä black metalissa pitäisi olla vieläkin muidenkin sen teemojen kautta se voima ja se niinku, mikä tekee siitä jotain. Peräänkuuluttaisin, että ei sotkettaisi politiikkaa tähän. Jos haluaa etsiä totuutta, niin kuin mun mielestä vasemman käden tielläkin hyvin olennainen asia on siinä, että pyritään näkemään maailma semmoisena kuin se on, niin silloin politiikka on vähän huono väline yhdistää siihen. Se on vaan se sana, mikä ihmisiä närästää, mutta se, että sisältö oikeasti black metalissa on poliittinen, halusit sitä vai ei. Pahin virhe, minkä voi tehdä, on, että alkaa nöyrtyä sille paineelle, että black metal-bändit ei saisi laulaa niistä aiheista, mistä ne haluaa laulaa, tai käyttää niitä symboleita, mitä ne haluaa käyttää. Sitten bändit alkaa murtua sen paineen alla ja aletaan tehdä ihan vittu lapsellisia lausuntoja siitä, että miten ei olla poliittisia bändejä ja miten ei olla sitä ja tätä. Vaikka itsessään ne lausunnot jo on niin poliittisia, että loppujen lopuksi ne bändit just, jotka alkaa pyytelemään anteeksi ja selittelee, niin nehän niitä poliitikkoja siinä just onkin. Soita black metallis jollekin vittu maistussa, niin painukoon vittu. No ei meillä taisi olla mitään vitun hautakiviä potkimassa. Ollaan myös sitäkin tehty. Ei mä oo tehnyt, sä oot. No voi vittu. Mulla ärsytti silleen, että tehdään promotuotteena esimerkiksi silleen, että kyllähän teepaidat ja tälleen näin niin on ihan jees. Mutta kun tää alkoi tulemaan verkkaria ja lippahattua. Perkele laitetaan pikkusen paremmaksi, että vittu laitetaan vittu ihmisen luita, missä on painettu Paratromin logoja. No sehän nyt ei ollut kauhean iso projekti. Niitä on niin harvassa, kyllähän niitä voi niitä hautausmaita kaivella, mutta siitä joutuu helvetin helposti syytteeseen, kun niitä löytyy. No joo, mutta mulla oli semmoinen nimeltä mainitsematon kaveri, niin tuolla siviilipalveluksessa niin seurakunnalle ja se ajeli nurmikkoja silleen. Ja nehän nousee roudan mukana ne luut, niin aina karahti silleen kone kiinni luuhun ja sovalle. Niinkö? Niitä luita oli aika paljon ja niitähän minä käytin niin silloin alussa niin rumpukapuloina. No kyllä sanoisin, että melkein kaikilla Suomen skenessä, jotka on pidempään ollut, niin on tavallaan tai toisaalta rikosrekisteri olemassa. Ai mistä tuomittu? No aina, mutta kiinni on jäänyt, niin kirkkoa vastustettiin ja 166 V kaadettiin siitä nuriteita. Mä oon kristiuskonnut vastaan, niin kyllähän mä totta kai haluaisin, että kirkko palaisi. Mutta se on Suomessa niin helvetin vaikeita. Ymmärtääkseni niin kirkon polttamisesta voi saada paljon pahemmat tuomiot kuin jostain ihmisen pahoinpitelystä, jopa niin kuin lapsen pahoinpitelystä, raiskauksesta. Se on niin kuin jotain ihan niin kuin järjetöntä. Nuorisolla on voimaa ja aikaa ja aktiivisia nuoria, niin kyllähän nuorelle tekevälle sattuu, että aina välillä joku jossain roihahtaa ja jotain kaatuu. Että en mä sano, että se väärin on missään nimessä, että. Mutta onhan se totta, että siinä on sitten sekin puoli, että siinä on tämä yhteisöllinen vaikutus sitten siihen kirkkoon, että kyllähän jos kirkko palaa jossain, niin sehän tuo sitä kristillistä porukkaa vaan lähemmäs toisiaan. Että en mä ole itse kirkkoja poltellut enkä hautakiviäkään kaadellut, enkä nyt sinällään ketään kehota siihen. Mutta se, että niistä tehdään sellaisia mörköjä ja tuomitaan niitä samalla kun yhteiskunnassakin tapahtuu niin paljon suurempaa epäoikeudenmukaisuutta, on sitten mun mielestä hyvin negatiivinen asia. Tietyllä tavasta ollaan sodassa.
miehittää uskontoa vastaan kumminkin, että onko se nyt sitten rikoksia millä mittapuulla, että jos halutaan tuhota vastustaa symboleita. Että moni nuori soturi on tehnyt näitä juttuja ja mikäs siinä? Siinä on aikanaan miekkalähetyksellä tuotu Suomeen kristiusko ja meidän vanhat uskomukset pantu kasaan, niin mun mielestä se on ihan reilua vielä nykypäivänäkin sitten, jos pieni terroristisolut pistää vastaan vähän tätä meininkiä. Et siellä on istuttu linnassa tapoyrityksestä kirkonpolttoon ja hautakivien kaatoon ja se on aika semmonen luonnollinen ilmaisumuoto ollut monelle muusikolle siinä biisien teon yhteydessä ja se on mun mielestä semmonen, että jos ihmisellä on tarve toteuttaa itseänsä ja näkemys jostain aiheesta, niin se ei välttämättä jää pelkästään riffien tekemiseen tai lyriikan kirjoittamiseen. Se on hieno piirre mun mielestä tässä suomalaisessa black metal skenessä ja genressä yleensäkin, että ei ole feikkejä. Hornan keikka-arvostelu oli Londonin Camdenin keikasta. Oltiin Underworldissa keikalla, niin keikka-arvostelu alkoi sanoa, että Horna ei ole varsinaisesti minun kuppi teetä, mutta meninpä katsomaan silti. Ja no, soittivathan ne hyvin ja jokainen liike näytti harkitulta mitä lavalla, että tätä on harjoiteltu paljon. Sille, että aha. Sille, että mitä me käytiin tässä, käytiin kerran louhimassa biisit läpi silloin ennen Meksikon lähtöä ja that's it. Parikkalaa tuli. Siellä huuttiin, että me myydään omaa verta yleisölle. Siellä oli kunnanhallitus pitänyt ylimääräisen kokouksen sen vuoksi, että siellä saatanan palvontaa siellä paikallisella ilopaikalla. Siellä oli muun muassa saatanan palvojat rekrytöineet joukkoihinsa uusia voimia ja myyneet omaa vertaan. Paikallislehdessä. Lahdessa 898 EC:llä, niin silloinhan oli uskovaisia yleisössä, mutta ei silloin tapahtumakaan reikannut yhtään mitään. Että sen jälkeen vaan sitten tuli porttikielto Lahteen koko black metal tapahtumia kaiken kaikkiaan, koska oli vähän liikaa se ilta. Iisalmessa, semmonen kuin helluva rock. Niin me kies meitä käyttämästä verta siellä. Niin, että me ei saa läträtä verellä. Tein sen selväksi. Me ei saada läträtä verellä. Että entä jos yleisö läträä? Että eikö se ole meidän vastuulla? No ne oli silleen, että no ei tietenkään ole teidän vastuulla, että se on yleisön vastuulla. Paljonko tästä on aikaa? Kai rikos on vanhentunut. No niin, no meikä semmonen lavallinen veripula ja sille potkasi yleisö. Sille suljettuja veripuleja. Voi vittu, kun sitä lestää vertaa. Se on alakerran. No niin, vittu. No niin. Se oli verinen mässi. Ja sille alakerran vittu kahvilaan valuu niinku seiniä pitkin veret, sille valkoiset seinät. Kun meni hakkee kahvikuppia, että meidän pussi otti sillä pihalla. Että käy hakkee kahvikupin. Näin kun ne verivanat alkoi valumaan, niin kun olin tilannut vielä jonkun croissanterin, niin minä että ei vittu, eikö riittää tää ja lähi vittu ja hane. Kyllähän sitä ainakin nähtiin, kun oli eturivi, 2 riviä siinä naama veressä keikan jälkeen, että he osallistuvat ottavat vastaan kaiken. Ja kyllähän ne varmaan, no siis sanotaan, lykkää niitä kasvojansa kastettavaksi. Varmaan voisi lykätä käsiä saksittavaksi, mutta en ryhtyisi siihen, vaikka lykkäisikin, että siinä voisi tulla vähän pahemmat niin kuin ihan lakitieteelliset seuraamukset. Paljon tehdään ja paljon sattuu tapahtuu. Ja pääasia mun mielestä, että tehdään asioita, jotka on niin poissa normista, poissa arkikokemuksesta ja jollain tavalla rikkoo sekä
henkilökohtaisia rajoja, genre-rajoja ja myös sitten sovinnaisuuden rajoja, inhimillisyydenkin rajoja osittain. Ja tärkeintä on sitten tehdään, ei se, että onko tämä nyt oikein tai väärin, vaan pikemminkin se, että tuodaan asioita ihmisten naamaan, että joka ravistelee ne vähän hetkekseen silti arkiharhasta. Saa kyseenalaistaa se, että ollaanko me terveitä, kun me tehdään tällaista. Saa kyseenalaistaa ne, että onko mun järkeä kyseenalaistaa tällaista ja kaikkea muuta. Että se itsellä on ainakin se motiivi pikemminkin. Tai joskus kysyy itseltä, että miksi teen tällaista. Ja vastaus on se, että siksi, koska se pitää tehdä. Ja sitten Eseen ekahan keikka Vaassa oli, että mä käytin kirurgiveittä 3 viiltoista 2 vahingossa samaan kohtaan. Keikka vedettiin kyllä loppuun, 10 tikkiä kumpaan kohtaan ja siitä saatiin levydiili. Mutta huvittavin tuossa just kyseenalaistamiseen liittyy, että ihmiset keikalla ei usko, että se on oikea juttu, että ne luulee, että se on teatteriveitsi. Ne ei niin kuin kyennyt uskomaan sitä, että joku voi tehdä niin. Meidän entinen laulaja ei ollut ikinä innostunut siitä ideasta, että soitetaan Suomessa ja aina ylipäätään nuo levyt on paremmin tuolla myynneet Keski-Euroopassa ja muualla, niin se on nyt vaan loogista suunnata sinne sitten kaikki keikat ja muutkin. Että Kyllähän Suomessa on vahvasti tämmöinen elitistinen näkemys siihen, että joitain bändejä vihataan automaattisesti ja pienienkin asioiden kautta voidaan niin kuin ruveta vihaan jotain bändiä ja syrjiin. Ja sitten taas voi olla, että kyseinen bändi menestyy ihan hyvin ulkomailla ja ulkomaalaiset ei tiedä tästä koko asiasta mitään, mutta Suomen sisällä taas esimerkiksi joku nyt puhutaan Asakhaalista, mitä on vuosia vihattu ja syrjitty, mutta joka sitten ulkomailla nauttii suuresta suosiosta, niin kyllähän täällä semmoinen kova elitismi on päällä. mun nähdäkseni meillä on tärkeämpiäkin vihollisia, ketä vastaan sotia eikä toisiamme, että vaikka keinot ja näkökannat hieman eriää toisistaan, niin loppupeleissä kumminkin tavoite on aina sama, että jos se ei olisi, niin tokko mä olisin jaksanut tehdä tätä helvetti liki 20 vuotta kohta, niin Black Metal sotaa bändien kesken ja sun itses kanssa ja tätä maailmaa vastaan. Ja sota on muutosta ja ilman muutosta ei ole mitään järkeä enää jatkaa mihinkään. Ja sota määrittää meidän elämää. Edelleen Suomen kansakuntaa se määrittää ja se määrittää meidän jokaisen elämää. Kyllä mä sen myönnän, että suomalaisella black metal bändillä on oma sauninsa kyllä, että niin kuin verta ulkomaalaisiin, että kyllä siinä on jotain semmoista. Mä en laittaisi sitä suomalaisuutta pelkästään, että se kuulisi metallissa, vaan se kuulee myös teknossa ja konemusiikissa myös on semmoinen tietty suomi-leima, että se on snadisti semmoista mielipuolista ja kohkaamista. Ja kyllähän sekin puhuu puolestaan, kun katsoo monien keski-eurooppalaisten lafkojen niin rostereita, niin siellä on hyvin paljon suomalaista bändiä, että ainakin paljon enemmän kuin mitä täällä päässä on keski-eurooppaista bändejä, että on siinä ihan selvä ero. Jos otetaan vertailukohdaksi tuo Englanti, missä itsellä on hyvin paljon tuttuja siellä, ja jos katsotaan, kun monta miljoonaa asukasta siinä maassa nyt on, jos pelkästään Suur-Lontoon alueellakin on 11 miljoonaa, niin sitten katsotaan taas, että niillä on hyvin vähän bändejä siellä. Sitten Suomessa taas meillä on 5 miljoonainen kansa vähän reilu ja bändejä on vaikka millään mitalla. Monessa muussa maassa on olemassa semmosia, että tiettyä aikaa tuli NSBM, tiettyä aikaa tuli uskonnollista black metallia, tiettyä aikaa tuli huumehourusta, jotain dekadenssia. Ja Suomessa taas on enemmän ollut semmonen jalat maassa, ollaan mitä ollaan asenne, joka on ehkä omiaan alleviimaamaan sitä, että bändit on tosissaan sen kanssa, mitä ne on, eikä ne lähde mukaan semmoisiin hölmöilyihin, mitä on monessa muussa maassa, että kun joku tekee jotain ja menestyy, kaikki muut tekee perässä, vaan täällä on ehkä bändit ollut semmoisia, mitä ne on, ja täällä on olemassa semmoista vaihtelua sekä musiikillisesti että näkemyksen puolesta. Mutta se tinkimättömyys
on ehkä yhteinen tekijä. On sitä tullut kaikennäköisiä töitä elämässä kokeiltua, että kyllä ainakin tällä hetkellä mulle on se kaikista järjellisin homma, koska mä tuun tällä toimeen ja saan tehdä sitä, mitä mä haluan ja mulla ei ole pomoa kertomassa, että mitä pitää tehdä ja milloin pitää olla missäkin. Et siinä mielessä joo, mutta kyllä mä sanoin, että kyllä sen elannon saa tietysti helpommallakin, että ei tämä niinku helpoin systeemi ole, mutta ainakin saa tehdä sitä, mitä haluaa ja se on mulle tärkeintä. Hyvät tuotteet liikkuu edelleen, että onneksi tähän ei ole ihan niin paljon se internetlatailu sun muu tällainen oheistoiminta ei ole vaikuttanut niin paljon. Että. Vaikea sanoa, että jos heavy ja metalli jossain vaiheessa alkaa menettää yleisesti ottaen suosiotaan, niin minkä verran se sitten heijastuu, sanotaan niin kuin black metal porukoissa. Väittäisin, että se jonkun verran heijastuu, mutta et minkä verran, niin siihen on paha sanoa. Mutta kyllä mä näkisin, että tämä vielä tästä jonkun verran kasvaa. Tämmöistä tarjontaa on ehkä vähän liikaakin. Et sieltä on vaikea löytää kenenkään kaikkea, mikä on oikeasti edes hyvää enää. Et jotenkin tuntuu, että puuttuu semmonen terve kritiikki. Joskus sekin tulee päättymään ja kyllä mä sanoisin, että tämmöisen huipentuman jälkeen, mitä tässä on viimeiset pari vuottakin ollut, niin se laskusuhdanne saattaa olla ihan paikallaankin. Sen ainakin pystyy sanomaan, että ei tämä mikään kuoleva luonnonvara ole. Että selkeästi on sitä, no minnekä se liekki katoaisi, kyllä se palaa niin kuin loputon gehennan liekki. Mun mielestä nyt niin tänä päivänä Suomi black metal on ihan helvetin vahvoilla. Traagista tai surullista mitä liian, niin naisen paikka on monesti black metal porukoissa olla se groupie, se seuraaja, se kuka ehkä ostaa levyjä hengalle niiden jätkäkavereiden kanssa ja näin poispäin, mutta en tiedä syytä enkä lähde edes arvailemaan. Metalli nyt on ylipäätään ollut aina aika maskuliinista touhua, mutta kyllä se sanotaan black metalissa ehkä jollain tavalla se korostuu, että mimmit roikkuu siellä omalla tavallaan siellä särmien ulkopuolella. Ja eivät ehkä keskity sitten näihin bänditouhuihin tai distrotouhuihin. Et poikkeus vahvistaa säännön totta kai. Et kyllä yksilötapauksia niitä mimmeikin tuolta löytyy, mutta sanotaan käytännössä tämä dominoiva touhu on aina niitä äijän puolesta. Et se on helppo sanoa, että ei ole olemassa semmoista brutaalia black metallia tyyli Australia black metal tai Jenkki, joku Havohei-osasto. Niin ei sille vaan ole olemassa faniryhmää. Et sit on olemassa tämmönen melodinen poppiin päin hintahtava black metalli, mikä vetoaa myös naisiin. Tai että se ollaan kynsilakassa olevia jätkiä, niin se aina vetoaa naisiin, mutta se on mun mielestä yksiselitteinen asia, että black metal on ytimessään miesten musiikkia ja se ei ole mikään tasa-arvokysymys eikä mikään tämmönen, että naisilla on oikeus johonkin, vaan se on miesten musiikkia ja piste.